saatana. Koulun edessä ei muuten sit saa tupakoida. Vois mennä villumaan. Pikaviesti. Mulla on tullut uusi viesti. Koe abielämän haasteet verkkopelin muodossa. Jarin pelitehtaan kehittämä peli tarjoaa erinomaisen mahdollisuuden tutustua abiturientin elämään Vaskivuoren lukion verkkoympäristössä. Pelaajien kesken arvotaan leffalippuja. Terveisin apulaisrehtori a.k.a. Iso D, a.k.a. Jari Danska, a.k.a. Danska, hashtag Vaskis, hashtag Iira huida homma. Pelaa tästä. Nyt! Tervetuloa ensimmäiselle tasolle. Opiskelija havaitsi edessään erilaisia opuksia, joista tänään keskitymme matematiikkaan. Projut ja tehtävä löytyy opiskelijan edestä. Alahan laskemaan. Sitä on pakko olla näin vaikeeta. Jaahas, aivot on narikassa, eikä osaamista ole. Tämähän on musiikkia meille. Osaamista on. Terve menoa seuraavaan tehtävään. Lykkätin. Sori jäbä! Missä Tero on? Mä en jaksa pelaa enää. Hätä menee. Thank you.
Hei, Matti, hei. Hei, terve. Sä oot hengissä. Enpä sanois, mut todella kuollut edellisen keikan jälkeen, mut täytyy myöntää, sä näytät ihan hirveeltä. Siellä ääni parat. Nyt kun sä oot siinä, niin haluaisit sä auttaa mä näin parissa kysymyksessä? En, mut mä nyt autan, kun mä oon kerran tässä. Anna tulla vaan. Okei, hyvä. Erittelet toisen maailmansodan käännekohtia. Toinen? Toka. Niitä on kaksi. Kaksi. Okei, okay, okei, okay, katsotaan. Toinen... Ja. Maailma... Joo, okei, okay, joo. Kirjoita ylös, mä sanon. Poikabändi XL5 hajosi, Mika eli Misa irtautui soolouralle ja naiset sekosivat. Joo. Se on käännetty. Kaikki kääntyi siis. Niin, totta. Entä sitten kakkoskysymys, että pohdi kaupungistumisen vaikutusta nykykulttuuriin. Joo, joo, okei, okay, no niin. Taas nyt tulee, kirjoita ylös. Joo. Nykykulttuurissa ysäri määrää todella dramaattisesti ja ysäri levisi lähiöstä kaupunkiin ja jopa Lapualla ihmiset pääsivät bailaamaan. Lapualla, joo. Kiitti, Matti. Ei mitään, kun mä kerrankin tässä oli kaikki hyvin. Hei Matti, pitäisikö lähteä menemään? Sä häiritset täällä opiskelijoita. Maisteri, kuten aina, saat täysin oikein. Sori. Sori. Ja hei se, tää suoritus ylätään, tää on lunttaamista. Vittu mitä paskaa. Mä oon ihan vittu amikseen. Et lukio loppuun! Okei, äiti.